Alves, Vitolo, Vidal. Keskentän ylempi kolmikko ja Vakka sitten kärjessä. Näin käytiin Sevilla nopeasti tästä. Käydään Barsan kokoonpanosta, kun tämä vapari on annettu. Sieltä se kiertää. Ja 2-1! Nopea kuitti ja Suarez saa helpotuksesta huokaista. 2-1! Maalintekijänä Neymar! 22-vuotiaan hyökkääjä kauden 11 maali. Ja erikoistilanne maali. Nämä ovat Blaugranalle harvinaisia. Mutta muutama hyvää vapaapotku sivusta on jo avausjaksolla tullut ja niin tulee nytkin. Savisen pallo lähettää, Neymar nousee korkeammalle ja mikä pusku Neymarilta. Aivan fantasti, aivan sinne alakulman Beto, täysin voimaton. Eikä mene kauan. Näin on tuo erehdys kuitattu ja jos nyt sitten siellä sitten vähän Alves ja